No niin, oikein hyvää. Tiistaihan se taitaa olla. Tässä lähdetään ihan kohta juoksemaan ja hetken aikaa tässä on pitänyt vetää aikaisemmin naamaa, mutta pian tämmönen testi meneillään tässä, että näin tuossa videon, missä eräs mies puhui tuosta rasvan poltosta, niin tässä on pieni testi meneillään. Testi meneillään tässä, että miten tämä nyt vaikuttaa nyt sitten tämmönen tietynlainen tuotteiden nauttiminen niin sanotusti ennen tässä heräämisen jälkeen ja juoksun aika tässä, niin ennen kuin lähtee juoksemaan tai tekee aerobista. Katsotaan, onko mitään vaikutusta. Joo, paino on paino vähän tippunut tossa, kun oli viime viikko, oli niin hurja toi viime viikko, että niin kauan, että myrskyt oli, että ei oikein päässyt urheilemaan, juoksemaan, tekee aerobista. Sitten oli nyt pyhäpäivikin, että jäikö siitä yksi päivä salin pois vai että kerkisin tekee kaikki. Että mä vissiin kerkisin kaikki. Kyllä mä kaikki kerkisin tekee, mutta kyllä mä sitä kävin 4 päivää, kun mä kävin viime viikolla. Joo, mutta kerran kävin vaan viime viikolla juoksemassa. Joo, oli niin hurja se myrsky. Nyt on plus 19, plus 18. Kyllähän sitä on sitä vanaa on vedetty tossakin taas, että mutta ei ole onneksi nyt niin paljon, että ei ole niin paljon nyt tossa aikaisemmin, mutta kyllähän sitä on. Kyllähän sitä on. Mutta on kyllä ai että, kyllä lämpö ja aurinko. Kyllä tekee vaan niin hemmetin hyvää, ettei mitään tolkkua. No mikäs oli? Mikä ötökkä oli? Se on kiro tossa. Yritti napata jonkun ötökän. Joo, 15.30 herättiin tossa, että kyllä oli. Sain Sakirakin nukku pitkään. Brownikaan ei, en kuulu vissiin, että olis kertakaan käynyt oven takana. Että tossahan se nukkuu nyttekin, että mutta joo, kuuntelin ihan tossa eilisiä iltauutisia ja sitten kuuntelin hetken, tosko meni vähän myöhäiseksi toi tänäkin aamu, että kerkäsin sen verran, että kerkäsin kuuntelee siis kello menee vaan, siis aika menee, ihan sairas, siis tää rauta-aika, sää vaan menee, ihan sekopäistä. Mulle ei niinku riittäisi jotain sarjojen kattelua tai jotain tällaista, niinku leffojen kattelua toista, mitä katsoo Netflixistä, miten ihmisille riittää aika? No sehän on tietysti aina mihin kuluttaa energiaansa. Mihin kuluttaa energiaansa, sehän on aina siitä tietysti kiinni. Mä ennemmin kaikkea in real life kamaa niin sanotusti. Joko jotain live-striimiä tai jotain niinku jotain irlikamaa, se pitää sit olla, näin kuin se niinku näin on. Mutta kuitenkin, tossa oli nyt sitten Ylen aamussa oli, että nythän nämä jatkuu edelleenkin nämä lakot. Tuossa on tullut useasta suunnasta Suomesta viestiä, että kauppahyllyt alkaa olemaan kuulemma kohta paikkapaikoin. Ei varmaan kaikkialla, mutta osassa alkaa olla aika tyhjää hyllyt kuulemma. Polttoainettakin on loppu usealta tuolta tankkausasemalta. Ja sanovat tuossa aamulla, että lakot voivat vaikka jatkuu kesäkuulle asti. Että näin kuulemma ilmeisesti jo antaa periksi. Eli onko se tarkoitus tuhota Suomi kokonaan vai mitä tässä nyt sitten niinku on meneillään? Että mikä näiden oikeastaan näitä lakkojen nyt tehtävä oikeastaan tarkoitus on? Etkö nythän hallitushan ei antanut periksi. Eli hallitus oli kokoontunut pyhäpäivänä. Oliko se perustuslakivaliokunta oli kokoontunut pyhäpäivänä ja sormannut tämän lakko-oikeuden laki ilmeisesti runnonut sen läpi. Mä en tiedä milloin se tulee nyt sitten voimaan. Mutta
Eli 24 tuntia on vain sit saa aina lakkoilla yhden asian vuoksi. Ja sen jälkeen se on laiton se lakko. Ja sitten samalla nämä, mitä nyt on lakkoiltu, eli tämä lakko-oikeus, se kortti on nyt menetetty, plus että nämä leikkaukset, mitä nyt te hallitus suunnitteli, perussuomalaiset siellä, miettikää Suomen paskin hallitus ikinä. Ja Suomi on niin kuin ihan järkyttävässä kusessa. Ja ketkä istuu siellä, no kokoomus ja perussuomalaiset. No tämähän on, sit on mitään veriä periaatteessa, kuka siellä istuu, samaa paskaa se on silti. Mutta tämä on niin hauskinta tämä viimeinen kuuluisa psyoppi, niin kuin, että kun tiedän ihmisiä, että ketkä edelleenkin uskoo niin perussuomalaiset, jotain muka pelastajia. Vitut on mitään pelastajia edelleenkään, monta kertaa täällä pitää sanoa. Niin mutta kuitenkin, niin nämä leikkaukset ilmeisesti näihin nyt sitten sosiaaliturvaa ja mitä näitä nyt on näitä nimikkeitä ja sitten on näitä asumistukia niin, ja mitä muita, mä en tiedä mitä kaikkea mihin koskee, mutta kuitenkin nämä leikkaukset nyt näitä kaikista heikompia kohtaan, ne on nyt kaikki tullut voimaan aprillipäivänä. Eli tämä, minkä vuoksi lakkoiltiin, ne on kaikki voimaa. Eli mitä tässä tulee tapahtumaan? Eli tuleeko tässä mahdollisesti tapahtumaan nyt näin, että kaikki tämä, minkä vuoksi nyt lakkoiltiin, niin siinä ei ollut mitään hyötyä. Pelkkää haittaa vaan Suomelle. Ja sitten nämä hommat menee läpi ja jatkuuko tämä ihan samanlaisena tämä systeemi sitten? Miten tämä nyt menee? Mä en tiedä. Mä en ole nyt niin hirveästi seurannut, mutta sen mitä mä kuuntelin vähän tuossa vaan uutisia Ylen aamua, niin aika pahalta näyttää, että kyllähän se resetointi siis onnistuu kyllä näinkin, että onko tämä nyt sitä great resettiä sitten, että niistä ollaan puhuttu, että jos tämä tällaisena jatkuu jonne kesäkuun asti, että et kun kuulemma ei antaa periksi, että mä en tiedä mikä tässä on homman nimi, mutta jos tämä jatkuu vielä, niin siis tämä on tosi paha juttu, tämä alkaa kohta näkyä jokaisen arjessa, että ja sitten tässä on vielä semmoinenkin homma, että tämähän on myös meikäläisenkin voimapuoli ja kaikkien, ketkä tähän liittyy, niin nämä on niinku ylipäätänsä niinku kaikkia pienyrittäjiä, jotka niinku käyttämiskuljetusala ja muuta ja tällaista näin, niin tässäkin on nyt, että ei voi tuottaa mitään tuotteita, Skipiltä tuotuja tuotteet, voimapuotit tilannut, niin ne pitää itse hakea Ruotsista kaikki. Ei voi ottaa, koska ne jää satamaan, kaikki on jumissa. Siellä on yksi kontti on kerran ollut silloin, kun oli joku aikaisempi, joku pikku lakkojuttu oli, vai mikä siellä oli, niin se on kontti seisoo jossain satana rannassa. Niin ei voi ottaa mitään. Ne jää kaikki rantaan ja ne on siinä. Tällä tuhotaan kyllä, siellä menee firmoja, firmoja menee konkurssiin, että heiluu. Että raja on kiinni, missä saisi halpaa polttoainetta sen, kun hakisi vaan kaikkea muuta. Et kyllä tää on ihan niinku, meikö sanon edelleenkin, että valitkaa kahdesta vaihtoehdosta. Idiootit, päättäjät. Tai sitten, he ovat ihan tietoisesti tässä resetoinnissa nyt mukana. Ja kaikessa tässä muussa hulluudessa. Tuossa nyt spekuloitiin myös tätä sotahommaakin tuossa niinku, oli Redacted ja missä muualla se nyt oli, mistähän kanavalta nyt kuulin, mutta oli vähän puhetta tästä, niin kuin tästä sotahommasta, että sota ei ala Euroopassa, että eikä Suomessakaan alkaisi, että tämä pidetään niin kuin tarkoituksen mukaan niin kuin tämmöisenä kylmempänä kuin kylmä sota niin sanotusti, kylmä sota 2.0, niin että tässä niin kuin, että nämä on niin kuin yrittänyt kaikkeensa nyt siihen, että Venäjä tekisi sen provosoituisi ja tekisi jonkun tämmöisen iskun. Mutta kun näillä ei ole mitään, nämä on niin kuin täysin riisuttu. Eurooppa on täysin riisuttu aseista. Ja kaikki nämä, niin kuin, että kun näistähän on, kun kuunnellaan niin kuin Häkkäsen ja Stupin ja kaikkien näiden puheita ja kaikkien muidenkin Stoltenbergin ja olihan se Trumpikin ja kaikki muutkin siellä ärähtänyt jo aikaisemminkin näistä asioista. Muista, että kun, et Eurooppa on niin kuin ajanut kaikki oman sotateollisuuden alas. Eikä yksikään NATO-maa vissiin maksanut edes sitä maksua, mikä pitäisi maksaa. Lastenraiskausmaksuja.
sen puolesta jo, niin kuin, että tää, se on, että joko, jos sota syttyy, niin se on hetkellä, se on joku X-aika ja se on tukkapölly, tai sitten se ei ala ollenkaan. Tietenkinhän se on parempi, että ollenkaan, mutta Medvedenhän nyt sanoi, että kaikki natsit ja kaikki tämä porukka, mikä on osallistunut rahallisesti ja tukee tätä venäläisten tappamista, siviilien tappamista, mitä jatkuvasti tapahtuu, ihan siis ihan suoraa siviilien tappamista niin Ukrainassa kuin muuallakin, mitä esimerkiksi Yhdysvallat tekevät. Yhdysvallat on muuten nyt myös Israelin kanssa pommittaa, kovasti on pommittanut Syyriaa, ja Richard Medvedev sanoi viime yönä, että kolmas maailmansota on käynnissä, että Yhdysvallat ja Israel on nyt sodassa Iranin, Kiinan ja Venäjän kanssa tuolla noin Lähi-idässä. Siellä on kuulemma nyt täysin rähinnän päällä, että katsotaan nyt, että miten se nyt sitten eskaloituu tosta. Että. Mutta näin vaan on, että siellä on nyt tehty iskuja aika paljon, että näin, mutta en sitten tiedä, että mitä tässä tulee se tapahtumaan näille natseille ja muille, ketkä näitä leikkiä, niin kuin, ja että ja Suomen päättäjät ja muut tällaiset, että Medvedev sanoi, että nämä pitää kaikki natsit tappaa, että näistä pitää päästä eroon, että näitä ei pidä jättää henkiä, että tällaista toimintaa ei saa enää ikinä niin kuin päästä niin kuin syntymään tämmöistä tilannetta. En tiedä, ketä siihen sitten kuuluu tähän näin tähän, että onko ne kaikki esimerkiksi Suomenkin kansalaisit sitten, ketkä leikkii näitä natsileikkiä, olkoon sitten Meksikossa tai sitten Kokkolassa tai missä tahansa, että ketkä näitä Hitleriä natsileikkiä leikkii, niin tulevatko he kaikki saamaan sitten rangaistuksensa sit siinä, että Venäjä varmaan, niin jos saa itse päättää, niin varmaan kaikki nämä natsi-ihailijat niin varmaan joutuu, saa sitten jonkunnäköisen tuomion, ketkä haluaa. En tiedä. Mä vaan niin toistan vaan niin nyt tässä niin näitä sanoja, mitä on sanottu. Että, mutta se on ihan päivän selvää, että tämä on kyllä tämä, miten tämä länsi nyt toimii tässä, niin se on niin hullu koira. Että se niin yllyttää periaatteessa nyt omia kansojaan niin eri maat niin kaikennäköisiin temppuihin ja yrittää kaikennäköisesti, että tehkää sinne ja tänne ja tonne vähän false flagia tai että mitä tahansa muuta. Ihan mitä tahansa yritetään niin nyt tehdä, että Venäjä tekisi jonkun semmoisen niin jonkun toimenpiteen, että niin, niin sanotusti NATO voisi sitten vielä vähän niin tässä lopussa niin sanotusti, niin tätä nyt vähän niin tehdä siitä jotain isompaa. Vaikka käyttää ydinasetta, mistä mä tiedän. Mutta NATO on, länsi on kuin hullu koira. On kuin hullu koira tällä hetkellä. Että se vaan niin kuin näin on. Sitten oli mielenkiintoinen toi näin Iltalehdessä vai Iltasanomissa eilen näin uutisen. Katoin yöllä tossa noin, niin siellä oli että kuinka Ukraina on teurastanut jonkun Venäjän panssariprikaatin. Niin hyvin menee Ukrainalle, että on teurastettu panssariprikaatin. Sitten kun mä katsoin tuolta militarisammarit, niin se oli ilmeisesti saman kaupungin siellä kulmalla tämä sama homma. Niin näinkö mä oikein, niin kuin, että Venäjä on mennyt niin kuin läpi. Että sieltä on menty niin kuin tankeilla nyt niin kuin läpi ja tehty joku läpimurto, kun siellähän nyt koko aika ne rintamat romahtaa Ukrainassa, puolustuslinjat romahtaa, että se on valtavat ne linjat, niin kuin, että jossakin kohtaa ollaan niin kuin paikallaan, jossakin kohtaa ei edetä koko aika, niin mä vaan kysyn, että tai mietin tuossa, että jos se on noin härskiin se valehtelu, niin on hurjaa, jos oli se sama keissi, että se on niin kuin täysin käännetty ylösalaisin. Ja tietenkään ei puhuta koskaan mistään, että aina jos on jo venäläisiä kuolle nyt, että vaikka 5 Venäjän tankkiin tuhottiin, mutta ei koskaan sitten kerrota, että no mitäs siellä vastapuolella sitten tapahtui. Se jätetään aina sitten kertomatta. Että kyllähän toi oli, no tuossa levelikin näytti, että näytti silloin sunnuntainakin, siinä oli taas, näistähän on puhuttu pitkään, että kuinka nuoria poikia on raataa sinne, niin että niin oli aika nuoren näköistä poikaa siinä bussissa ja pakkomobilisointi on ollut päällä siellä ja täällä ja tuolla ja kaiken näköistä. On tää hullu on.
Mutta joo, Ukrainahan se on hävinnyt sen sodan ihan täysin. Ja nythän ne tuossa puhuu ihan niin koko aika, että se on tota ihan niin kuin, se on taputeltu, se on täysin taputeltu. Että siinä on se Venäjä aloittamassa nyt sen suurhyökkäyksen ja tota, ilmeisesti mitä ne nyt sitten tekeekään nyt tässä keväällä. Niin. Ja mobilisoi taas lisää miehiä. Joo. Se oli tota, Ukraina oli ilmoittanut nyt taas uusia lukuja. Paljon on kuollut tota, ukrainalaisia. Se on tietenkin alakanttiin sekin homma, että siihen vielä haavoittuneita. Mutta ilmeisesti kuolleita on niin kuin jo miten niin kuin, no, aikaisemminhan se oli muista, kun Zelenski sanoi, että muutama 10 000 on kuollut. Nyt oli yli 400 000 oli ilmoitettu. Et pikkuhiljaa niin kuin aletaan menee totuutta kohti. Että tästä on useampi kuukausi, kun puhuttiin siitä, että arviolta 1,5 miljoonaa on mennyt jo. Puolitoista miljoonaa tappioa, että siinä on, oliko 800, arviota 800 000 kuollutta ja sitten loput on sitten tota, loukkaantunut. Oli jo muistaakseni silloin joulukuussa puhuttiin tästä asiasta. Yhdysvaltojahan silloin jo, nehän ilmoitti jo silloin 400-500 000 ilmoitti jo viime vuoden puolella. Että. Mutta kyllä se pikkuhiljaa alkaa sieltä joskin kohtaa tulee näitä. Että. Mutta nyt Ukraina oli ilmoittanut itselleen 400 000 on kuollut. Joo. Joo, ei tässä mitään. Tämä on todella surullista ja huolestuttavaa tämä Suomen talouden tilanne, että se on niin kuin perussuomalaista ei pelasta yhtään mikään, eikä mikään muukaan puolue. Että, ja Sebastian Tynkkynen, unohdin sanoa tuossa edellisellä livellä, että Sebastian Tynkkynen oli, kun tuossa oli MBS oli juttu, se oli siterottu, tota, oli Tynkkysen jotain ulostuloja. Niin Tynkkynen on nyt, että suurin uhka maailmassa on ilmastonmuutos. Mies, jolle kelpaa vain musta iso kylpä. Kyllä perussuomalaiset on, siis se on niin kuin pahinta pohjasakkaa perussuomalaista. Se on niin kuin se pahin valehtelijat. Mä en ole niin kuin näin kovin valehtelijat, mä en ole nähnyt ikinä. En missään muussa puolueessa kuin perussuomalaiset. Et niin paljon on annettu ymmärtää esimerkiksi tästä ilmastonmuutoksestakin, että mitä se todellisuudessa on ja mihin ollaan menossa. Ja nyt onkin sitten ollaan ihan eri mieltä näistä asioista. Joo, pohjakosketuksen kautta. No mä en toivonut mitään muuta kuin se, että Voimapuoti saisi nyt nämä tuotteet ja tota, että saataisiin asiakkaille tuotteita hyvin nopeasti. Että se on ainoa, mikä mua nyt tässä kohtaa niin kuin, tota, harmittaa se, että tuotteet tulee vähän hitaasti. Mä en nyt sano tällä hetkellä, mikä on tilanne. Tällä viikolla kuitenkin sen tiedän, että tällä viikolla on tulossa tuotteita. Mä en tiedä, että onko siellä tota, Ari Korva tai onko Chikokas saanut vielä tuotteita, että onko siellä lähtenyt joku vajaa paketti liikkeelle vai onko siellä kaikki lähetetty. Mutta, tota, mutta jos ei joku ole saanut tuotteita, niin tuotetta ei ole ollut. Et siitä on kysymys. Et vaikka joku yrittää väittää, että täällä jotain muuta paskaa, niin tota, mutta aina on kysymys siitä, jos ei tuotetta ole tullut, niin tuotetta ei ole valitettavasti. Näin se vaan menee. Mutta katsotaan, tässä on kaiken näköisiä juttuja nyt, yhteistyökuvioita ja muita tällaisia, tässä vähän katseltu ja muuta, ja katsotaan, saadaanko mitään aikaiseksi, ja kerrotaan niistä sitten myöhemmin lisää, ja näin poispäin, että mutta toivotaan nyt, että ihmiset alkaa pikkuhiljaa ymmärtää, mitä toi hallitus oikein siellä niin kuin eduskunta touhuaa, ja sitten oli muuten, hei, aika paljon on tullut informaatio ihmisiltä, että ja kyllähän jos katsoo jotain Tallahassa ja Hallattikin, aika pahaltahan se näyttää sen terveydentila, että on se tietysti viinaakin vetänyt, mutta sehän tietysti toimii taas boosterina, mutta onko siellä se ruusu siellä vai mikä sillä on, mutta ruusu on tosi paljon, niin kuin, että ja siihenhän on sitten tarjotaan niin kuin tuttuun ja turvalliseen ja väärään lääketieteelliseen, että tarjotaan sitten toista tuttua ja turvallista, eli ruusua, ruusushottia ilmeisesti tarjotaan nyt. Väärään lääketieteelliseen haittaa tarjotaan ruusushottia. Miettikää. Ja edelleenkin painotan
tuossa Tikkakosken live, Tikkakoskella oli hyvät, erittäin hyvät livet oli tuossa noin, että ei voi mitään muuta sanoa kyllä, että tota, mahtavat oli kyllä eiliset livet. Ottakaa ihmeessä Tikkakosken tota, kanavan haltuun. Tikkakoski on mies paikallaan. Niin, tota, niin siellä tota, oli vähän mustasta hunajasta siinä keskusteltiin tota, siinä, niin siinä oliko se Tikkakosken puoliso luuli siitä, että se oli, että se on mustahunajaa, nyt se on mustahunajaa, että se on sitä mustaa mustahunajaa, mitä tulee, niin kun nämä, tekee nämä mehiläiset, sillä ei ole edelleenkään mitään tekemistä hunajankaan. Se nimi on väärä, se tullaan varmaan muuttamaan se nimi. Että, mutta se ei ole mitään tekemistä hunajankaan, se ei liity millään tavalla edes mehiläisiin. Se on äiti maata, se tulee maasta. Ja nyt tässä on yritetään saada mustahunaja tehdasta Suomeen kovaan vauhtiin pystyy, että tota, ELY-keskus siinä nyt vähän jotain, mä en tiedä mitä siinä nyt sit on meneillään, nyt on harkea tai enemmän siitä, mutta tota, mustahunajan tehdastolla olisi tarkoitus saada se, niin kuin puhuttiin aikaisemmin jo, että se on koko aika tuossa nyt käsillä, että saataisiin se tehdas pystyy ja sitä kautta varmaan sitten tota, se saadaan kunnolla sitten myyntiin ja tota, siinä on EU-sertifikaatit ja tota, sitten ja hintakin tulee sitten ilmeisesti tippumaan siitä. Siinä on vaikkei muutakin, jos tarkoitus sitten tulla sivutuotteena. Koviikin juttuja puhutaan niistä sitten lisää, että se on niinku yhteisön hyväksi. Tämähän on niinku, tässähän nimenomaan autetaan ihmisiä ennen kaikkea. Ennen kaikkea ihmisten auttamista tässä on, että näin. Mut joo, ei tässä nyt sen ihmeempää, mutta hurjalta näyttää, että jos kesäkuuhun saakka suunnitellaan lakkoilla, niin vittu se on Suomen talous on kyllä sit siinä, että vain sodan kasvot on eessä. Lama ennen sotaa. Lama ennen sotaa. Lipas lataa. Lama ennen sotaa. Vai miten se meni? Toi Steen laulaa. Steen ykkönen. Raiskaa tapa unionin sotilas. Lipas lataa. Unionin sataa. Sotilas. Et sä paha. Unionin sotilas. Naton myötä polta mun sotilaspassin. Mut lennätetään Afrikkaan ja siellä kutsutaan mua raiskaajaksi. Joo, unionin sotilas, kuunnelkaa. Teen yksi unionin sotilas, kuunnelkaa sitä luuppina. Näin se menee. Joo, ei kai tässä mitään. Mä lähden nyt juoksemaan kuule ihan just tästä näin, että hetken vielä odotan, että toi imeytyy tosta toi juoma ja pienet venyttelyt ja juoksee. Plus 19 näyttäis mittari tossa noin. On kyllä upeeta. Otin tossa tunnin aurinkoa ja D-vitamiinin tankkausta. Ai että. Aurinko ja lämpö. Ai ai ai. Ja tätä on odotettu. Kyllä viikko oli hurjaa. Se oli hurjaa. Se oli hurjaa. Ei vois uskoakaan. Taas ollaan ihan niin. Me oltaisiin eri planeetalla. Joo. No ei tässä muuta, niin. Näkyvyys on sellainen. No kyllä tässä näkyy Afrikkaa. Että 180 kilometriä. Gibraltarikin näkyy just. Mut joo, lopetetaan tähän näin. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin.